Joo, hei kaikille. Mä oon Jaana Kahilakoski ja mä oon Vaasan lastensuojelussa, Vaasan kaupungin lastensuojelussa sosiaalityöntekijänä. Mä oon Petterssonin Teija ja mä oon perhehoidon sosiaaliohjaaja. Ja mä oon Essi Peurala ja mä oon myös perhehoidon sosiaaliohjaajana. Ja sitten muuten tästä harmittavasti meidän tiimistä päästiin vaan me paikalle, että tästä puuttuu osa, että tämä perhehoidon sosiaalityöntekijä Camilla Helsing-Isaksson ja sitten kehityspsykologian asiantuntija, joka kuuluu myös tähän meidän tiimiin, Pamela Antila. Ja sitten toinen lapsen asioista vastaava sosiaalityöntekijä, Emmi Hakala, kuuluu myös sitten vielä tähän tiimiin. Meillä on käytössä olevia sijaisperheitä tällä hetkellä noin 40 ja vuonna 2016 oli perhehoitoon sijoitettuja lapsia 73. Tosiaan niin kuin tässä nyt päivän aikana on tullut monen otteeseen ilmi, että nykyään lainsäädäntö priorisoi siihen perhehoitoon, eli se on ensisijainen sijoitusvaihtoehto, jos lapsi joudutaan sijoittamaan kodin ulkopuolelle. Ja käytännössä se meilläkin tarkoittaa sitä, että meillä on yhä enemmän lapsia, jotka aikaisemmin on sijoitettu laitoshoitoon, niin sijoitettuna perhehoitoon. Ja se haastaa myöskin meidän perhehoitoa, että miten pystytään tukemaan perhehoitajia entistä paremmin siinä arkisessa työssä. Ja Vaasassa tämä kehittäminen sai semmoisen alkusysäyksen 2015 syksyllä, kun siellä perhetuikeskuksen vastaanotto-osasto niin kuin suljettiin. Ja se oli ollut semmoinen paikka, mihin kiireelliset sijoitukset oli niin kuin siihen asti sitten niin kuin lapset sijoitettu. Ja sitten sen tilalle käynnistettiin lyhytaikainen perhehoito. Ja tässä lyhytaikaisessa perhehoidossa mukana olevat perheet päivystää niin kuin vuoroviikoin. Ja sitten kun niillä on tämä päivystysviikko, niin ne on ympärivuorokautisesti sitten valmiudessa vastaanottamaan sijoitusta tarvitsevan lapsen. Ja nämä lyhytaikaiseen perheisiin sijoitettavat lapset voivat olla iältään 0-17-vuotiaita. Ja nämä sijoitukset on kestoltaan semmoisia muutamasta päivästä 3 kuukauteen. Ja me oltiin Essin kanssa sitten siihen asti oltu siinä perhetuikeskuksen niin kuin siinä lastenkodin puolella lastenohjaajina, ja sitten tuolloin me siirryttiin sitten tähän niin kuin perhehoidon sosiaaliohjaajiksi. Joo, ja sitten kun siitä siirryttiin sitten tuohon työntekijöiksi lyhytaikaiseen perhehoitoon, niin, ja saatiin sitten sitä toimintaa siinä käynnistettyä, niin me ruvettiin sitten vähän yleisemmin kartoittamaan kaikkien perhehoitajien sellaista tuen tarvetta. Ja sitten vähän samalla kun me mietittiin, että minkälaista tukea nämä lyhytaikaiset perheet sitten tarvitsisi, niin me ruvettiin myös miettimään vähän näiden muiden perhehoitajien tuen tarvetta samalla. Ja sitten me käytiin siinä tapaamassa lähes kaikkia Vaasan perhehoitajia Teijan kanssa. Ja sitten me käytiin tällaisia keskusteluja, että millaista tukea he tarvitsisivat ja toivoisivat. Lähdettiin kartoittamaan sitä tarvetta siitä perhehoitajilta. Ja näiden keskustelujen pohjalta sitten me lähdettiin miettimään eri tukimuotojen kehittämistä. Ja sitten tätä koko perhehoidon kehittämistä on tosiaan aloitettu syksyllä 2016, että reilu vuosi tässä. Käytännössä se on tarkoittanut sitä, että aikaisemmin meillä oli 3 perhehoidon sosiaalityöntekijää ja niistä niin kuin jokainen tai yksittäinen sosiaalityöntekijä, niin hän hoiti niin kuin tämä perhehoitajien asiaa sekä sitten tämän sijoitetun lapsen asiaa. Ja nyt meillä on sitten pikkuhiljaa tehty sitä siirtymää, että on perhehoitajilla oma sosiaalityöntekijä ja sitten on 2 lapsen asioista vastaavaa sosiaalityöntekijää. Ja sitä siirtymää ollaan sitten tässä tehty pikkuhiljaa. Ja Yksi asia, mitä sillä muutoksella on tavoiteltu, niin on justiinsa se, että pystytään paremmin tukemaan perhehoitajia, mutta myöskin se, että sillä lapselle jää enemmän aikaa ja se lapsen anta pystyttäisiin paremmin kuuntelemaan. Ja
sitten meillä on tosiaan tämä perhehoidon sosiaalityöntekijä ja sitten tämä meidän kehityspsykologia-asiantuntija, niin on käynyt sitten Pohjanmaan kunnissa kertomassa, että minkälaista kehittämistyötä Vaasassa on tehty ja sitten keskustelemassa siitä yhteistyöstä ja minkälaisia tarpeita eri kunnissa on. Ja meillä on nyt tällä hetkellä semmoinen toteuttamis- ja kokeiluvaihe käynnissä. Eli kehittäminen niin kuin jatkuu koko ajan, että mitään valmista ei sillä tavalla ole. Ja palautteen kuuleminen ja kerääminen on tällä hetkellä ajankohtaista ja yhdessä kehittäminen eri osapuolten kanssa on tärkeää. Ja näitä tarjottavia tukipalveluita arvioidaan ja saatujen palautteiden perusteella niitä kehittää ja vahvistetaan. Ja sitten näitä käyttöön otettuja tukimuotoja, mitä nyt on tässä otettu käyttöön, niin niitä on matkan varrella muutettu, kun on niin kuin huomattu, että käytännössä jotenkin olisikin toisin parempi tehdä, niin on sitten sitä mukaan tehty muutoksia. Ja varmaan yksi semmoinen, mikä on vähän niin kuin aiheuttanut hämmennystä meidän perhehoitajissakin tässä mallissa, se, että missä asioissa he sitten on niin kuin yhteydessä perhehoidon sosiaalityöntekijään ja missä asioissa sitten lapsen asioista vastaavan sosiaalityöntekijän. Että ne on semmoisia vähän hankalia linjavetoja alus ja vaatii tietysti meiltäkin paljon sitä yhteistyötä. Ja ehkä tässä vielä myös semmoista, että miten saada niin kuin näitä, että kun ollaan tosiaan kehitetty näitä tukimuotoja, että kuinka saada näitä vanhoja perhehoitajia mukaan tähän, että uusien kanssa on sillä tavalla helpompi, että me ollaan käyty kertomassa näissä Pride-valmennuksissa, mitä on näistä uusista tukimuodoista, mitä on, niin että se tulee jo sieltä lähtien niin kuin tuodaan, että nämä nyt näitä on kehitetty nyt Vaasassa, että nämä kuuluisi sitten perhehoitajille. Ja Vaasan kehittämistyön ja myös perhehoidon tavoite on lapsen yksilöllisiä tarpeita vastaava, korkealaatuinen ja YK:n lapsen oikeuksien sopimukseen perustuva perhehoito. Ja tämä tarkoittaa sitä, että perhehoidossa toteutuvat turvallisuus ja luottamuksellisuus kaikilla osapuolilla. Ja pyritään sijoitusten katkeamisten ennaltaehkäisyyn. Sitten lapselle pysyvät ja jatkuvat ihmissuhteet. Ja kiintymyskeskeisyys ja kunnioittava ja arvostava kohtaaminen eri osapuolten välillä, esimerkiksi työntekijän ja perhehoitajan ja perhehoitajan ja lapsen välillä ja perhehoitajan ja syntymävanhemman välillä. Ja sitten keinoja, millä tuohon tavoitteeseen päästään. Niin näitä keinoja on sitten rekrytoinnissa hyödynnetään toimivia tutkimustuloksia erilaisista rekrytointimenetelmistä ja käytetään erilaisia rekrytointikanavia, kuten suoraa kohtaamista, keskusteluja, nettiä, sosiaalista mediaa. Ja hyvä ennakkovalmennus on tärkeää. Vaasassa on nyt alkanut tänä vuonna jo toinen Pride-valmennus juuri. Ja sitten me ollaan Essin kanssa käyty siellä niin kuin Pride-valmennuksessa kertomassa niin kuin näistä perhehoitajalle tarjottavista tukimuodoista ja esimerkiksi tästä lyhytaikaisesta perhehoidosta. Ja sitten jatkossa tullaan kutsumaan niin kuin näitä sijoitusta odottavia perhehoitajia näihin koulutustilaisuuksiin. Ja sitten tosiaan pyritään panostamaan tähän sijaishuoltopaikan valintaan liittyvään arviointiin, eli tietysti tarkoituksena, että löydetään mahdollisimman sopiva perhehoitopaikka lapselle ja siihen liittyen tietysti meillä on tullut paljon sukulaissijoituksia, eli justiinsa tämä lainen henki, että täytyy sitä läheisverkosto kartoittaa ensisijaisesti ja sitten kun Vaasassa ollaan, niin meillä on tietysti suomen- ja ruotsinkielisiä lapsia ja perhehoitajia, että se oma kielisyys pyritään huomioimaan ja kulttuuriset tekijät muutenkin. Jos on maahanmuuttajataustaisia lapsia tai kahden kulttuurin lapsia. Ja sitten tietysti
entistä enemmän lapsia, joilla on erilaisia palvelutarpeita, että siinä täytyy miettiä aina sitten, kun sijoitetaan, että saadaanko nämä palvelut järjestettyä sinne sijoituspaikkakunnalle. Ja vahvistetaan vuorovaikutusta ja mentalisaatiokykyä eri osapuolten välillä. Ja sitten tarjotaan monimuotoista tukea perhehoitajille. Ja tähän on sitten mallinnettu vähän tätä meidän tukipalettia ja tästä näkee, että mitä me ollaan nyt uutta kehitetty Vaasassa. Ja tämä perhehoidon tukipaletti koostuu alku-, perus- ja kohdennetusta tuesta. Ja niiden avulla tuetaan perhehoitajia, lasta ja nuorta, hänen syntymävanhempiaan sekä ammattikasvattajia. Ja tämä alkutuki kattaa ensimmäisen ja toisen vuoden sijoituksesta. Ja se koostuu ennakkovalmennuksesta, alkutukimallista, erilaisista koulutustilaisuuksista, vuorovaikutustuesta ja vertaistuesta. Sitten tämä perustuki on kolmannesta vuodesta eteenpäin ja siihen kuuluu jatkuvaa tukea perhehoidon sosiaalityöntekijältä, sosiaaliohjaajilta, sitten kehityspsykologin konsultointimahdollisuus, sitten täydennyskoulutusta ja vertaistukea. Ja sitten tämä kohdennettu tuki sisältää sosiaalityöntekijän, sosiaaliohjaajan tai kehityspsykologin tavoitteellista ja määräaikaista tukea perhehoitajalle, lapsille ja nuorille, syntymävanhemmille, ammattikasvattajille, sitten vertaistukea lapsille ja nuorille sekä työnohjausta perhehoitajille. Ja näistä tukimuodoista voisi vielä erityisesti nostaa tämän alkutukimallin, mitä kehitetty, että se on ollut nyt reilun vuoden verran käytössä ja se sisältää 6 teemoitettua käyntiä sosiaalityöntekijän, sosiaaliohjaajan ja kehityspsykologin toimesta. Ja lisäksi olemme halunneet panostaa vuorovaikutustukeen, koska tiedämme, että turvallisella kiintymyksellä ja vuorovaikutuksen laadulla on ratkaiseva merkitys lapsen psyykkiselle kehitykselle ja että myös perhehoidon vaikuttavuus on yhteydessä perhehoitajien vuorovaikutussuhteeseen ja turvallisuuden tunteeseen. Vuorovaikutuksen tukemiseksi olemme siksi valinneet osaksi tätä tukipalettia ICDP-kannustava vuorovaikutusohjelman. Ja tämä ohjelma perustuu viimeisen 30 vuoden aikana tehtyyn tutkimustyöhön, uusimpaan neuro- ja kehityspsykologiaan sekä oppimisen ja vuorovaikutuksen teorioihin. Ja tämä ohjelma on käytössä yli 40 maassa. Se on kehitetty vanhemmuuden tukemiseen, mutta sovellettu varsinkin Pohjoismaissa myös muille toiminta-alueille, muun muassa varhaiskasvatukseen, kouluun ja sosiaalitoimeen. Ja tällä ohjelmalla on vahva kytkentä YK:n lapsen oikeuksien sopimukseen. Se on voimavarakeskeinen ja hoivaajan sensitiivisyyttä lisäävä. Ja tätä ohjelmaa ollaan nyt ottamassa käyttöön muun muassa siten, että tuemme ja vahvistamme lasten ja aikuisten välistä vuorovaikutusta 8 tapaamiskerran ryhmämuotoisella ICDP-ohjauksella osana meidän alkutukeamme. Eli tuo ICDP. Vuorovaikutustuki järjestetään tuolloin toisena vuonna. Ja sitten haluamme tarjota tukea myös lapsen arkiympäristöön vahvistamalla lapsen ympärillä olevien tärkeiden henkilöiden, joita on koulussa ja päiväkodissa, osaamista ja ymmärrystä sijoitettujen lasten tarpeista ja kysymyksistä antamalla yleistä tietoa jokavuotisten luentojen muodossa. Ja tämän lisäksi myös ohjausta kouluille ja päiväkodeille tarpeen mukaan. Ja tämän lisäksi liitämme syksyn aikana kohdennetun tuen tukimuotoihin vuorovaikutteisen kehityspsykoterapian, DDP, traumaperäisen kiintymyshäiriön hoitomuodon ja lähestymistavan. Keinona on tietysti se, että mietitään, että millä tavalla
se on turvallista lapsen kannalta tämä yhteydenpito biologisen vanhempien ja biologisen suvun ja muiden tärkeiden läheisten kanssa. Ja niitä erilaisia ratkaisuja mietitään. Ja sitten toi tosiaan, mitä aikaisemminkin mainitsin, niin näitä erityispalveluita, että miten niitä saadaan sinne lapsen arkiympäristöön järjestettyä. Vahvistetaan osallisuutta, mikä liittyy vahvasti kunnioittavaan ja arvostavaan vuorovaikutukseen kaikkien osapuolien välillä. Eli semmoinen kuunteleminen ja kuuleminen on ensiarvoisen tärkeä. Ja sitten vielä viimeisenä keinona tavallaan toteutetaan laadukas valvonta, että se on, siinä ollaan tavallaan odotettu, mitä tämä LAPE-ohjelma tuo tullessaan, mutta toisaalta se kattaa kuitenkin, että se on läsnä tässä kaikessa, mitä tässä koko tukipaletissa, mitä on. Ja että esimerkiksi mitä meillä on, että pyritty panostamaan siihen säännölliseen yhteydenpitoon, mitä on, ja ehkä tavoitettavuuteen myös, että oltaisiin sillä tavalla tavoitettavissa arkipäivisin ihan hyvin. Ja sitten, sitten miten ajattelee tätä valvontaa myös niin kuin lasten kannalta otettu sillä tavalla, että esimerkiksi näitä lapsen oikeuksia käydään konkreettisesti läpi sekä lapsen että perhehoitajan kanssa systemaattisesti. Että käydään siinä alkutuen aikana ja sitten pitkin sitä sijoitusta käydään niitä lapsen oikeuksia läpi sitten. Mutta tällaista.